Usui ei halunnut, että meillä on pyhiä kirjoituksia, mutta hän ajatteli, että muutama pikku perusohje olisi hyvä olla. Siksi hän kehitti Gogain 5 periaatetta. 5 periaatetta ymmärretään usein hieman väärin. Tänä päivänä niistä on tullut aikamoisia kivitauluja. Nykyään Gogai usein käännetään kutakuinkin näin juuri tänään. Älä suutu, älä murehdi, tee työsi, ole kiitollinen, ole ystävällinen muita ihmisiä kohtaan. Alun perin Gogai kuitenkin kuului enemmänkin näin, että älä kanna vihaa ja murheita. Tee työsi tarkoitti, että työstät itseäsi, teet niitä harjoituksia ja harjoitat sitä reikiä ja niitä harjoituksia, mitä siihen kuuluu tai mitä siihen sun henkiseen matkaan yleensäkin kuuluu. Ja kehotus huomioida, mistä asioista tullaan olla kiitollinen ja ylipäätänsä kokea sitä kiitollisuutta on tärkeä osa sitä harjoitusta ja sitä polkua, ja se viimeinen osa, ole ystävällinen muita ihmisiä kohtaan, on taas tämä hyvin perustavalaatuinen osa buddhalaista harjoitusta, mistä Usuikin ponnisti, eli myötätunnon harjoittamista. Ei puhuta pelkästään siitä, että ollaan ystävällisiä, vaan ylipäätänsä pyritään kokea sitä myötätuntoa ja harjoittamaan sitä myötätuntoa. Mä ajattelin, että käydään tämän Gogaita läpi meditaatioharjoituksen muodossa, jotta nämä periaatteet aukenisivat helpommin. Lähdetään sitten perusajatuksesta, että viha ja murheet suinkaan ei ollut niin kuin tarkoitus, että me ei koskaan suututtaisi, että me yritettäisiin kaikin voimin niin kuin estää negatiivisia tunteita nousemasta pintaan ja niin kuin kiellettäisiin niiden asioiden olemassaolo. Mutta jos me ollaan jatkuvasti vihaisia jostain asiasta tai jatkuvasti vihan tunteita nousee meissä esiin, niin se on se merkki, että meissä on jotain, mitä pitää työstää. Ei suinkaan sillä tavalla, että me kielletään se tunne itseltämme, vaan yritetään löytää se syvempi haava, mistä se kumpuaa. Ja sama homma on murehtimisen kanssa. Jos me jatkuvasti murehditaan, niin me todennäköisesti keskitytään koko ajan asioihin, mitä meillä ei ole. Ja unohdetaan, mistä olla kiitollisia, ja silloin me ei myöskään olla tehty niitä harjoituksia ja työstetty itseämme, vaan me ollaan vaan vajottu sinne murehtimisen ja märehtimisen maailmaan. Se on hyvin koukuttava mielentila jostakin kumman syystä. Ja niin, ehkä me mennään vaan siihen harjoitukseen, niin mä selostan sitten lisää matkan varrella. Rentoudutaan pieni hetki. Istut selkä suorassa, silmät kiinni. Hengität muutaman kerran syvää ja katsot, että olkapäät, vatsa, rintakehä, leuka ja silmät näin heti alkuunsa on rentoina. Hengähdät muutaman kerran ja annat hengityksen normalisoitua.
Tunnustellaan vähän aikaa, miltä siellä kehon sisällä tuntuu. Miltä pään sisällä tuntuu. Miltä mieli tuntuu. Ja sitten annetaan sen kaiken vaan liikkua vapaasti. Päästetään se irti. Hetken aikaa tarkkaillaan niitä tuntemuksia ja annetaan kaiken mennä. Jos jostain nousee esiin joku paikalleen jämähtänyt kohta eikä se millään suostu liikkumaan, niin annetaan sen olla. Pidetään huomiomme siellä, missä liikettä tapahtuu. Huomaat, kuinka se olo kevenee ja tuntuu vapaalta. Pistät hetkeksi huomion vaikka vasempaan olkapäähän ja tunnustelet ja tarkkailet. Huomaat, että kun siellä liikettä tapahtuu, niin siellä pohjalla on myöskin varaa vapaata tilaa. Siirrät huomiota vähän sivummalle. Ja huomaat saman asian. Avara vapaa tila kasvaa. Valitse vielä kolmas kohta, vaikka oikea olkapää. Ja huomaat sen vapauden tunteen, mikä siellä paljastuu, kun kevyesti vaan pidät huomion siinä.
Viedään huomio siihen aivan rintalastan yläpuolelle, selkärangan eteen. Keskelle sydänkeskukseen. Ja huomataan, kuinka se alkaa avautua ja vapautua. Niin kuin ruusu puhkeaa kukkaan. Sisäänhengityksen aikana sä tunnet, kuinka sun koko kehos täyttyy sieltä sydänkeskuksesta käsin valolla ja uloshengityksellä se säteilee ja täyttää sun auran. Ja sitten vaan kiinnität vielä hetkeksi huomion siihen, kuinka kevyeltä ja vapaalta se koko olemus tuntuu. Ei yritetä pakottaa sitä. Annetaan sen vaan avautua ja vapautua. Periaatteessa Gogai 5 periaatetta antaa 2 pointteria ja 2 mahdollista harjoitusta niiden asioiden käsittelyyn. Eli jos jatkuvasti kannat vihaa tai murheita, niin kiitollisuuden ja myötätunnon harjoittaminen auttaa. Ensiksi mä pyydän tähän Mikao Usuilta apua. Rakas Mikao Usui, anna meille siunauksesi ja apusi tähän harjoitukseen. Anna meidän tuntea siunauksesi, jotta harjoitus sujuisi mahdollisimman selkeästi ja sen
Ja se auttaisi meitä, kuin myös kaikkia muita. Ja otetaan se vastaan, otetaan se sisäänsä. Vastaus, mikä sieltä tulee energian siunauksen muodossa. Jotta ne vaikutukset tällä harjoituksella voimistuu ja selkenee. Ja mennään ensin siihen kiitollisuuteen. Anna sun mieleen nousta asioita, joista sä olet kiitollinen. Vaikka ensimmäisenä, mikä on viimeisimpänä tuonut sulle mieleen sen asian, tai mikä ikinä sieltä nouseekaan. Pyri pysähtymään aina hetkeksi. Hetkeksi sen asian äärelle ja huomioimaan. Tunne myöskin kiitollisuutta Jusuita kohtaan, hänen antamastaan avusta ja siunauksesta. Ja anna muiden asioiden nousta mieleesi. Sitä tahtia, kun niitä vaan pulpahtaa esiin. Kaikkia niitä aiheita, joita elämästä löytyy, pieniä tai suuria. Ja sitten sen sijaan, että ollaan kiitollisia asioista, niin otetaan se absoluuttinen muoto ja ollaan itse kiitollisuus. Sä voit sanoa 3 kertaa mielessäsi, minä olen kiitollisuus.
se et ole enää sinä saamassa asioita. Se et ole sinä, jolta puuttuu jotain, kunnes joku tulee ja täyttää sen muka tyhjän kolon, jonka sinä olet periaatteessa luonut vain siksi, että huomiosi on eksynyt mielikuvituksen pyörteisiin. Olet eksynyt kotoa. Kun sinä olet kiitollisuus, koti löytyy. Sitten myötätunto. Elikkä kun me omistamme harjoituksemme kaikkien hyväksi, kaikkien eduksi, me avaudumme, me maadoitumme. Se ei ole vain muiden ajattelemista ja muiden tähden, se tapahtuu myös meidän itsemme tähden. Ja me emme voi vapautua, jos eristämme itsemme maailmasta. Näin me tulemme ykseyteen. Eli annetaan ensin, anna mieleesi nousta joku ihminen, joka sinut on viimeksi saanut suuttumaan tai joskus saanut suuttumaan. Jotain kaunaa on hampaankolossa, vaikka ei olisikaan, mutta kumminkin, jos se nousee mieleen, niin hyvä. Katsele häntä mielesi silmin hyväksyvästi ja toivo hänen vapautumistaan, hänen hyvinvointiaan. Tiedän, että ne ihmiset, jotka meitä on oikeasti satuttanut, ovat ihmisiä, joille voi olla kaikkein vaikein tätä harjoitusta tehdä. Saatamme ajatella, että he eivät ansaitse sitä tai haluamme, että he kokevat saman kärsimyksen, mitä ovat meille aiheuttaneet. Mutta ymmärretään, että se käytös kumpuaa kuitenkin aina tietämättömyydestä. Vaikka todellisessa elämässä, arjen keskellä,
heihin suhtautuisimmekin eri tavalla ja tekisimme eri ratkaisut heidän eteen, niin sisimmässämme meidän on hyvä suhtautua myötätunnolla ja löytää sitä kautta se anteeksianto, jotta meidän ei tarvitse juoda sitä myrkkyä. Niin kuin varmasti olette monasti kuulleet yleisen fraasin, kun sanotaan, että viha on myrkkyä, jota itse juot odottaen, että toinen kuolee. Siksi meidän on opittava antamaan anteeksi, vaikka emme enää tekemisissä näiden ihmisten kanssa olisikaan. Lisäksi tuo viha luo karmisen yhteyden välillemme, joka ruokkii kärsimystä sisälläsi. Se kalvaa sinua. Tosiaan me emme yritä kuitenkaan taltuttaa vihaa ja kieltää sitä vihaa. Me vaan yritämme osoittaa hieman ymmärrystä ja myötätuntoa niitä kohtaan, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Vietetään aikaa kokien myötätuntoa tätä ihmistä kohtaan. Voit myös antaa mieleesi nousta muita ihmisiä. Vietä kuitenkin aina tovi yhden ihmisen kohdalla ja sitten anna seuraavan ihmisen tulla. Niitä on varmasti jonossa paljon. Toista mielessäsi 3 kertaa kaikkien parhaaksi. Pikkuhiljaa levittäydyt ja yrität tuntea rakkautta ja myötätuntoa kaikkia kohtaan, koko elämää kohtaan, koko kotikylääsi kohtaan, koko maata kohtaan, maapalloa, koko maailmankaikkeutta, kaikkia aistivia olentoja kohtaan ja koko elämää kohtaan.
Tämä simppeli harjoitus on perusta vapautumiselle, tyytymättömyyden katoamiselle, pyyteettömän rakkauden löytymiselle, mielen luonnolliselle tilalle. Lopuksi tunne vielä mielesi kokonaisuudessaan, mielesi perusolemus puhtaana rakkautena. Sano 3 minä olen rakkaus. Ja näin ei jäljellä enää muuta ole kuin rakkaus. Joten miksi kantaisimme vihaa? Miksi murehtisimme? Vaikka olemmekin videon välityksellä ja tämä on taltiointi, niin kokeilkaa, pystyttekö te tuntemaan tai kiinnittäkää huomionne siihen, miltä se tuntuu, kun minä tässä teille pölisen. Miltä minun läsnäoloni tuntuu. Ykseydessä ei ole etäisyyksiä.
ei aikaan. Siksi jos oikein virittäydymme, voimme tuntea sen. Toistemme läsnäolon, koska mitään toisia ei ole olemassakaan. Ja kädet kasvoon ja kiitetään 3. Kiitos, kiitos, kiitos. Sellainen oli Kokai-harjoitus. Eipä tässä sen kummempia lötinöitä ole lisättäväksi. Kiitoksia jokaiselle, joka tähän asti jaksoi. Moi moi.